Pema Well Control Scan on tehty robotisoituun monipalkohitsaukseen, jossa hitsataan pistettyyn railoon, jossa railogeometria ei välttämättä ole vakio. Tällä ratkaisulla saadaan railo täytettyä tasaisesti, vaikka vaihteluita olisikin. Scan-ratkaisulla toteutetuissa robottiasemissa voidaan tehdä raskaita läpitunkemohitsejä esimerkiksi paineastiayhteisiin, isojen nostripalkkien runkoihin tai muihin kaivoskoneiden osiin. Robotti on hyvä toistamaan sille opetettuja asioita, mutta jos railogeometria muuttuu, ei robotin valmiiksi tehty palkokartta välttämättä täytä railoa oikein. Railoon voi jäädä alitäyttöä tai ylitäyttöä. Scan-ratkaisulla me laserskannaamme railogeometrian ennen hitsausta ja automaattisesti laskemme railoon sopivan palkokartan. Peman robottiratkaisuissa on automaatiotaso ja helppokäyttöisyys nostettu suurelle tasolle. Tämä tekee sen, että saadaan kaariaikasuhde maksimoitua aseman käytössä. Scan-ratkaisulla varustetussa hitsaussolussa keskeisimmät laitteet ovat itse hitsauspoltin sekä laseranturi, jolla railo skannataan ennen hitsausta. Asemasta löytyy myös automaattinen langankatkaisu ja kaasuholkin jyrsin. Scan-soluissa tärkein erillinen aistijärjestelmä on ulkoinen laseranturi. Anturilla skannataan railo ennen hitsausta. Laserskanneri ottaa 2D-viipalekuvia railosta ja Peman 300 Scan-ohjelmisto muodostaa tästä viipalekuvakartasta automaattisesti 3D-mallin. Peman Scan-ratkaisussa ohjelmointiin käytetään kahta eri ohjelmistoa. Pema Well Control 300 offline-ohjelmistolla luodaan skannerille rata, 300 Scan-ohjelmalla ladataan adaptiivinen palkokartta kirjastosta. Jos kirjastosta ei valmista palkokarttaa löydy, 300 Scan-ohjelmalla voidaan myös palkokartta luoda. Peman robottisolussa ohjaus on toteutettu isolla kosketusnäytöllä, jossa pyörii Peman Cell Control 700 soluhallintaohjelmisto. Scan-ratkaisuissa käytämme mielellämme mahdollisimman pieniä robottimalleja johtuen niiden paremmasta tarkkuudesta. Isot liikkeet asemalle tehdään käyttäen ulkoisia akseleita. Tällä asemalla vaativiin läpitunkemohitseihin varmistetaan tasainen laatu. Asemaa pystyy käyttämään operaattori kokeneen hitsarin sijaan.